Löysin mukaan Naistenkartanon Novat-ryhmään, kun osallistuin kerran semmoiselle yleisöluennolle. Siellä puhuttiin omista rajoista ja jaksamisesta. Pari vuotta sitten mulla oli elämässä sellainen tilanne, että tuntui siltä, että täytyy opetella käsittelemään omia tunteita, niitä negatiivisiakin. Parasta oli just se luottamuksellinen ilmapiiri. Eri-ikäisten naisten asioihin tuoma perspektiivi. Lämmin ja toisista välittävä tunnelma. Itse halusin jotenkin käydä läpi oman elämäni solmukohtia ja ehkä niitä rajoja ja sitä fiilistä, kun tuntuu, ettei kuulu joukkoon. Ryhmässä käydään tosi monenlaisia asioita läpi. Saa rauhassa puhua omat asiat muiden keskeyttämättä. Kun mä kuuntelen muita, on aiheessa tullut monipuolisempi käsitys kuin yksin pohtien. Se on tuonut myös omaan elämään liittyviä oivalluksia. Novat-verkkokurssilla sain jakaa elämästäni just sen verran kuin halusin. Tuli tunne, että olen olemassa omana itsenäni muista riippumatta. Toisten kunnioittaminen ja valoisuus. Mä arvostan eniten sitä, että tänne sai tulla mukaan ihmisenä. Ja sitten oli se fiilis, että en olekaan yksin. Kaikki ovat olleet rehellisiä ja avoimia. Ja kaikista asioista on voinut puhua häpeilemättä ja tasa-arvoisesti. Vertaistuki on kantava voima. Se yhdistää.